Pitää varmaan sitä kauppaa avata. Joo. Jarmo. Huomenta Sirkka. Niin, hyvää huomenta Tuulikki. Tuulikki taitaa olla nälkä. Varmaan. Anna se vaikka sitä panna. Ai moi. Hei tytöt, mitäs teille saisi olla? Banaani ei ole myynnissä. Kananmunaa ja maitoa ja perunoita. Sanoiko äiti, että paljon pitää ottaa? Ei. Tässä olisi nää kananmunat. Tässä. Laita ne. Hei se kori. Oi. Nyt kävi huonosti. Ja maitoa. Joo. Niinkö? Ja siinä, ole hyvä. Joo. Ja sitten Jarmo, muista sulkea pussi. Ai niin joo. Siinä. Ja se tekisi 4,50. Jos. Ja noin 50 senttiä. Siinä taisi 50 malta. Kiitos ja tervetuloa uudelleen ja kertokaa äidille terveisiä. Ja taas juopattelija meidän kaupassa. Joo, moi. Vastaisin. Tai kaikki munat. Kaikki muut. Joo. Okei, no se. Nää ei kyllä taida valitettavasti riittää. Oi, itse teidän Tuulikki on syöty.